mä oon ihan kaikessa rauhassa vetelin näitä viikonloppuajoja tässä näin, niin että yhtäkkiä oli vähän niin kuin olisi alkanut kolmas maailmansota. Vittu, siellä jotkut äijät, joilla on norsupyssyillä, ruiskii ympäri mettiä tuolla. Konjakki haisee ja hirveä elämälö. Mun piti löytää tämmönen satana tonttu hattu päähän, ettei ne ammu mua saa. Eikä tässä mitään muuta vaan kuin selkä kohti kuutamoa ja menoksi.